No niin, oikein hyvää iltaa taas. Oho, väärä näppäin, sori, piti mennä eteenpäin eikä kiroilla. Täällä ollaan puliukkona. Peräjärvellä ja pitäisi tänne hakea paskarekka. Ja sitten tuli mieleen, että tämä on irti täältä. Että hän se joukkue voi soittaakaan, kiitoksia kommenteista. Ja sitten tuo... Voiko niinku täältä laittaa tuon kaivon täyteen jotenkin? Tuli mieleen semmonen homma. Ei varmaan pysty. Että niin, tämä skippiosio on varmaan se, missä se olisi, mutta ei oo. Kaikkea muuta on perhanaa. Avaimet saa täältä. Ja näkee, onko ne saatu. Joo, ei täällä oo. Olisin vaan niin laittanut kaikki niin kaivot täytteen. Olisi vähän niinku sun homma eteenpäin. No miten mä pääsen kylälle, kun tässä on hiasi tässä. Mutta eihän se, miksi mä paskarekkaan, kun ei mun tarvii tuoda kotia sitä ees. Yleensä kaivot on niinku kylällä päin. No joo, ei me tarvii mennä pitää hakea mitään semmoista ees. Paitsi että me pitää sitä satsua hidata korjaamolle varmaan jossain kohdin sillä kyllä. Tarvitte konepelti kiinni. Hei, me piti tuo akkukin ottaa irti. Vittu, sekin unohtuu. Kuka ei sitten laittanut mitään kommenttia, sekin unohtuu ottaa. Mennäänpä sitten repimään pois, niin kun se on tyhjä se akku. Hetkinen, oliko se... Oliko se näin päin? Näin se oli. No se varmaan se akku saattaa olla tyhjä jo, mistä mä en ties. Yö ollut, niin voi olla, että on tyhjentynyt kokonaan. Otetaan laturiin tänne ja... Sitten, mitä sitten piti tehdä? Piti mennä aamupaskalle. Koska mikä sen parempaa kuin aamulla käydä paskalla. Noi, olipa ujoa. Ujoa paskaa, mutta tuli kuitenkin. No jokin askin pitää viedä tuosta pois. Mutta jos nyt tässä puhtaasti miettii, miten saa rahaa? Ilman, että niinku huijaa täältä täysiä rahoja. Niin tässä on tämä näppäin. Spawn Virevuuri on tässä tämä. Voi niinku aika 25 puuta nyt spawnata tätä maahan. Niin nyt tuo se taktiikka, miten me tullaan viemään puukeikka. Se on niin tavallaan niinku... Huijamistaan se on, mutta tässä välissä ei ole, tässä vaiheessa ei ole mitään väliä, onko se huijamista, koska se on tehtävä. Parempi se on tälleen tehdä, kun ottaa rahat suoraan. Että vähän oijottaa, mutta ei liikkaa. Mittaan tuo 3,2 tonnia nyt se on pakko saada. Eli ei muuten mitään vaihtoehtoja, taas ei pääse ikinä maaliin. Tämä on tuo, mihin vittu laiton tuo... Korkeet vaihtettiin paskuukko alle, juu. Äkkiä ulos. Mutta jos nyt mä otan lovin taas kohta, niin paskoa taas ai. No hetki on miettiä, mistä tuo pieni ääni kuuluu, missä katoo alle, tai aamulla on paska tullut housuun. Tai ei mulla kyllä housuja kelassa oo. Ukko täällä talvella painaa niinku... Munasillaan painaa. Hetkinen. Ajanko mä ajo ohi sitä, no niin, hienosti. Nyt voi jättää tämä roska tähän, me ei tarvitse tuonne talliin sitä pakittako. Jos niinku spavnataan puita vaan tähän. Ja nyt testaa ekana niinku... Laittaa tänne suoraan lavalle, jos mä pääsen tänne. Että miten tarkasti se heittää, niin... Vaikka 10 laitettaa. Okei, se on noin tarkka, okei, hyvä. Sitten kokeillaan laittaa 10 tähän maahan. 4. Nyt on muuten laskustelun virhe. 2, 4. Tässä on 8 puuta. Mihin ne 2 muuta meni? Tämä on niinku hyvä tässä sitboksessa tämä... Mulla on henkin tämä homma, että se on tämä. Ja tällä voi niinku puut vaan heittää. Onko tässä nyt tärkeintä muuta se kyykkä? Mä voisin laittaa suoraan ne kyytiin tohon ne puut. Mä ajattelin, että nyt vähän tälleen kärsin. Tämä teen suoraan niinku huijaa tätä hommaa. No tälleen, että se nyt tehdään niinku tämä puoliksi. Se on niinku varmaan kaikille ok.
Ja voidaan vaikka sitä kokonaissummasta, mitä se maksaa 3,2 tonne, vaikka vähentää joku 500 sitä pois. Niin saadaan niinku realistisempi summa sitten. Tai ei, ei vie täyttä puuta kuormaa, kai sitä on pakko vie täyttä. Jos tälleen huijaa, niin sitten vie vähän vaijamman kuorma. No mä oon tämmösen kaksipiippusen juttuja sitten. Osaa pahoittaa mieleen, kun huijaan. Sitten osalle se on ok. Minä olen siellä välissä. Välillä se häirittää, välillä häiriä ollenkaan. Koska nyt tässä kiusataan, että tässä puuttuu, niin säästäisi aikaa. Oltaisiin matkalla tuolla videossa. Tämä nyt kovin tavallaan video tökkii tässä, kun ollaan jumissa. Vaikka nyt se muutenkin voitaisiin leikata tämä pätkä nyt helvettiin. Mutta hei hei. No niin, siinä nyt on puita. Ei ole täynnä. Ehkä vähän yli puolilla. Jos piti sitä vielä katsoa sitä rekaasta. Ei, mikä tämä on raktori? Hän on tässä tankattu onneksi. Ei muista, että ei ole tankattu ollenkaan. Nyt miten nyt viian puut, niin mennään tuon jään läpi. Mä tein sitä tota päädystä ämpärä, kun se suo. Nyt on riskiä, musta se suo uppoo. Niin tavallaan se voisi olla semmoisen homma, että meidän on pakko mennä korjaa mun kautta. Sekin silti oikoo se reitti. Sen jälkeen mä voin testata periaatteessa mennä suon kautta takaisin, että uppoako se siihen. Koska siinä vaiheessa ei ole väliä, onko traktori, että missä se on. Mä en tarvista enää mihinkään. Kestääkö jää? Hyvin kestää. Olis kiva, jos niin tänne voisi upoittamaan raktori tänne järveen just. Piti se oikein suunta vielä ottaa tämän ajan harhaan. Muutenkin kun ajat suorempaa, niin säästää aikaa nuin. Onko se oikee? Mitä hittää, kun mä tanssilla vaikka näen missä? Eikö, se on tuolla joo. Tuossa välissä ei pakko olla. Niin, tuoltahan nyt olisiko ihan ilmanin tosta oikkoa. Mutta minusta mä oon testannut tuota reunastakin mennä. Ja se uppos, mutta mä muistan, onko se kesää vai talvi sillä. Ihan tää reunasta mitä ajan, se uppos silti hiasi. Täällä kaikki jää, se pitäisi olla tavallaan suonkin vähän kovempi, se saattaisi kestää, mutta ei pysty ottamaan riskejä. Ja joo, ajettiin harhaa jo sitten perkele. Mä en tiedä yhtään missä se. Ei vittu. Okei. Mä olettamaan olin semmosen niinku tää joen kohdalla, että mä vaan ojon tämmösen pikku lippynä ohi, mutta siitä ei tullutkaan vettä. Tuossako se vasta on? Miten mä niinku laitan videon tuossa äsken kiinni? Mä en 100 metriä harhaan sen takia sitten. Täällä se on. Ei saatana. Mä ajattelin, mä niinku tuossa kohdassa oli äsken. Mä tuon nyppylän ohi ajaa. Onks sä vettä niinku jäätä? Ei se on sinne. Hyvä. Nyt pitäis sitten mennä tää korjaamon kautta, joo. Laittaa tuon valon päälle, se tulee yö täällä kohta. Radio on valmiiksi laitettu, hyvää. Mikä nyt tuo kanava onkaan sitten? Joku 89. Tuo taajuus. FFM. Niinku täällä on megahertsiä. Joo. Vauva. Mitä sanoo? Vauva vai vauhti? Tästä ylös. Minä otan kärry minkä kiinni, enää jää kiinni. Tästä on vaikka tämä tasoma ketjut. Hyvin vetäähän täältä. Niin, ei huomaa mitään eroa, onko talvi vaan ei. Joo, no. Kannatti kehua, mennä sammuen raktori. Eikä vähänkin kehuttiin saman tien karma iskeä. Ihan saman tien. Miten se on mahdollista? Joo, enpä nyt tiedä, onko tässä nyt niinku yhtään oijottu sitten kyllä.
Siinä oltiin kuitenkin, olisi lähtenyt Tallinkulmalta suoraan oikeata reittiä, jos olen päässyt nopeammin periaatteessa. Aika samaa periaatte. Oli kyllä jotenkin... Jotenkin tuntui, että olisi jopa hitaampi tämä oikeasti, eikä valehtelen yhtään. Jokki on kotona autopihassa, mutta ei tule piipusta savuokko. Hetkinen. Joku tööttäs. Turo on näin missä, mutta hän sen töötin kuuluu. Nyt jännittää vähän paljon, mä en saa rahaa sitten. Niin 3.2 on maksimi, tuossa ei läheskään ole sitä. Ehkä laittaa 10 puita lisää, tuossa aika vähän kuitenkin oikeesti. Ne 10 puuta on sitten maksimi, mitä laitetaan. Enempää laitetaan tuohon. Niin tämä reaali piti laittaa, että niin. Meillä on vaan se... No, en päätä se hirveesti puita enää laittaa, kun ton... No, mä voin kyllä puuttaa tuohon maahan niitä. Katsotaan, ottaako se tuo. Eikö se olisi Pafnaa mukaan? Mä jätän tuota... Ei, niin se ei toimi, joo. Tässä uudestaan tavallaan kipata tuo alas ja ylös. No, okei. Okay. Tonni jää pois. Se on ok. Kiitoksia tosi paljon sulle. Tuo just sitä, mitä mä ajattelinkin, se voisi olla. Tavallaan tonni otettiin takkiin, kun... Puitten lastauksessa vähän niinku otettiin apuja. Se on tosi hyvä, realistinen minusta. Nyt sitten pitäis tätä päästä poiskin, että mä en niinku... Ihan niinku jäädyttänyt kuolijaksi. Nyt tosissaan testataan sitä suoreitte. Mä oon nyt itsellekin niin paljon kiinnostaa, onko se jäässä vai ei. Jäätyykö niinku suo talvella? Kyllä se kunnon suo. Niinku sillehän kokonaan. Kun se neste tällä kuitenkin on, joka jäätyy, mutta onko se suo siellä niin lämmistä se suo sisällä? Tavallaan hautoista lämpöä sille, se ei niinku... Ei niin kyllä vaan mitä luulisi sen sisällä sitten. Niin katsotaan. Se riippuu ihan tästä niinku modista periaatteessa, onko Wintercari modi jäädyttänyt tuo. Mutta veikkaa sitä ei oo, koska järvikin piti erikseen aikaisemminkin niinku laittaa modilla erikseen jäähän, niin veikkaa, että tuo suo on niinku ihan täynnä estettä. Jos jää kiinni, sitten lennetään kotiin, ei se mitään. Vielä ollaan pellolla. Noha ei olla enää. Kuunnelkaa. Mä jään kiinni tähän itse. Mitä mä voin liikkua? Niinku ne renkaistakin näyttää, tässä on suota, että mä upottaa. Tässä kuulet mä jää rutina ääni. Ja mä oon kiinni, mä upposin suohon oikeesti itse. Mitä helvettiä? Jaa. Et sä voi upota niinku suohon tässä pelissäkin oikeesti. Niin katsotaan Wintercarissa. Tämä saattaa olla joku puki tästä, vaan joku tahallinen tämmönen easter egg tavallaan, että... Näin käy, niin jättää ne suohon kiinni. Tämähän kun on juoksuhiekkaus tänne jäähän kiinni. Ei jumalauta. Mä katsotaan, että mä lennän pois. Niin mä jään saman tien uudestaan kiinni. Täällä voidaan liikkua, niin kuin näette. Hypätään tänne maahan. Niin jää ihan saman tien kiinni. Jääkö käydä paljon semmosen niinku... ...ansammelisti, että semmosen... ...teippi juttu vaikka menisi, niin se jää saman tien kiinni sieltä kuin itikka. No nyt tavallaan sen tullaan kuolemaan, niin herää tästä kylältä. Niin tavallaan hyvä, kun semmoista rekka sitten. Miksi tämä liikkuu tämä raktori täällä? Vitu mulkku. Nyt pitää vaan tuota äijä kuolleen.
Aika kova. Tässä nyt tässä rajaa mennään varmaan tuossa. Tuo verran päästiin, kun se uppos. Niin tosi niinku... tappavaa paikka. En mä tiedä, onko tänne voi jäädä kiinni. Joku ajattelee, että tuota haljataan, joku puki. Kun täällä on jäänyt, se kuuluu samaan niin kuin jäällä olisi. Niin tuolla jäälläkin pystyy kävelemään, niin miksi tässä ei voisi kävellä? Joo. Mielenkiintoista. Auttakaa! Auttakaa! Hei lintupongari! Auttakaa! Auttakaa! Vittu! Meikä uppo, auttakaa saatana! Juna, hei! Juna! Apua! Apua, väärä sormi, auttakaa, auttakaa. Kattokaa, mä uppoon. Joo. Mutta näköjään jakso päättyy tänne sitten pettymykseen. Mun pitää sen aikaa ottaa, että mä kuolin. Niistä peli se ei vaan, mutta tuli tänne myös ilta samalla sitten yhtäkkiä. Mikä sen parempi, että se olisi vielä pari kaljaa ja chipsiä, niin voisi tässä nauttia niin kuolemaa. Mutta joo, hyvää uutta vuotta kaikille vielä tuhannen kerran ja... se on huomenna 4. päivä jo. Niin kohta lomatkin päättyy koulussa varmaan. Olisiko ensi viikolla alkaa. Niin kohta viimeisiä viettää, harmi. Joo. Kiitoksia kaikille ja... nähdään sitten huomenna uudestaan, lähdetään kylältä liikkeelle, ottaa rekka siitä ja... tässä pari kaivoa tyhjentää, se täyttyy sitten saada se paketti. Painu helvettiin. Niin ei olla kaukana, mutta joo, hei hei. Ai että kun on hyvä. Raatoo! Paskas housusta vaikaa, leipä jonon kautta. Aatoklissa leikää vaan, kohtas taas, mä puikaa taas. Paskas housusta vaikaa, leipä jonon kautta.